No sanotaan näin, että jos on jotain suunnitellut ja sitä ei ole sitten toteutunut, mutta sitten kun huomaa, että se yhtäkkiä toteutuu, niin sen tuntee ihan niin kuin se klik, se on siinä. Kun oikein suunnittelee asiat, että ne pitäisi mennä johonkin marssijärjestyksen mukaan ja silti kuitenkaan asiat ei mene ja jonain kaunina päivänä ne vaan itsestään lokeroituu. Ja se on hyvin niin kuin semmoinen henkilökohtainen asia. Kun ei ole ollut hirveästi nyt unelmia tai mitään tämmöisiä niin kuin suunnitelmia, niin sit, kun niitä sitten tuleekin siinä opiskeluaikana. Niin. No viime syksynä oikeastaan aika iso asia loksahti paikoilleen, kun mietin, että missä vaiheessa aloitan graduun ja samana päivänä sitä aprikoin ja sitten professori sanoi, että tuu nyt sinne graduryhmään ja jotenkin se aihe oli semmoinen tosi hyvä ja nyt mä oon ihan siinä mukana menossa. Kun tein vastakuulustelua vastapuolen todistajille, niin sain kaivettua sieltä just tasan tarkkaan ne asiat, mitkä itse halusin ja tunsin se, että nyt tämä menee niin putkeen tämä homma, kun tämä ikinä voi mennä ja niin se menikin. Tuntuu enemmän semmoisena sisäisenä tämmöisenä tiettynä harmoniana tai että asiat on nyt niin kuin niiden pitää olla. Se tunne on vaan se, että nyt nämä on näin.